päivä, en muista mikä päivä oli menossa, mutta ihan sama mikä luukku. Suomen koulukunnan ja oi että jouluku, oi että. Hyvää joulukuu, jotain päivä, mikä päivä on tulossa. Että voi vittu, vähän joulupukki, tonttu vähän satu, nukku niin huonosti, että vittu sattuu tänne niskoihin kaikki päätä. Mutta hei, hyvää huomenta kaikille erpisikuu tonttu tässä. Ja hyvää huomenta kaikille vaan teille tässä. Ja mitä kaikki kuuluu, hyvää joulukuuta kaikille. Ja se on ihanaa. Huomenta kaikille. Ai ai ai. Se on nytten tässä. Huomenta vaan kaikille. Kolme senttiä lunta, eli on satanut viikolla 3 senttiä, koska pitäis olla lumiin kasoja vituusti. Niin, bumerekki. Mut joo. Löki kuuluu muuten jouluun kuuluu, mut lökiä voi muuten ehkä ostamasta jemmaan ihan oikeesti ennen vuoteen varten. Onko löki itse tehdä? Mitä lökissä on? Jaa, mitä lökissä on, mitä sisältää vittu? No, meidän pitää kuukkattaa. Minä kuukauden tänään, mitä löki sisältää, mitä se on, niin voit itse tehdä löki. Ai puhutaan joulu on nyt, puhutaan nyt joulujuomasta, puhutaan kaikkein muiden juhlajuomista, niin puhutaan nyt vapuusta, vappuna juuaa simaa, joulujuomaa sitten lökkiä, niin miten se voi tehdä lökkiä siihen itse tehdä? Mutta ei mitä voi tehdä itse joka kerta. Se ei ole juhlaruoka, vaan se on aina ruokaruoka. Alkoholiton. Olut. Eli kotikalja. Kotikalja, sielläkin on olut. Kotikalja, joo. Kotikalja. Ja kotikalja on aika hyvä. Ja sitten Oulukin. Oulukin kotikalja käy, joo. Joo, toki vittu kotikalja käy vittu jouluun, mutta vaan alkoholinen vittu, tämä oli perkele. Alkoholinen löki. Tuo pitää mieltä miettiä kuuketa, mitä on vittu. Tuukko 17? No, mä miettii vapaa päivä sitten. Tontulla sitten. Mut
Mutta ei itse sitten. Mutta joo. Mutta on tossa kikkeli tuolla pöydällä päässä katsomassa ulos vielä -2 pakkasta. Miten se on niin vähän pakkas vaan ollut nyt joulukuun 11 päivä. Lupaa 11 pakkasta olla melkein. Se on -2 pakkasta juttu. No voi se totta sekin olla. Mut en usko, että joulu maasta kullikkaa vittu. Sanottuna. Hei kikkeli kokkeli kakkeli kikkeli kukkeli kikkeli kikkeli kukkeli. Kakkeli kakkeli kikkeli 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 kikkeli. Joo, hei, hyvää yötä, arpeisi, kuus tonttu lähtee nukkumaan. Hyvää yötä, arpeisi, kuus tonttu lähtee nukkumaan, arpeisi, kuus tonttu. Hyvää yötä. Hoi joo, mitä mennä nukkumaan? Hyvää yötä kaikille. Hyvää yötä. Oho, mennään nukkumaan. Hyvää yötä.